Olisi niin kiva tehdä videoita enemmän, mutta tää asunto on niin likainen. Voitaisko mitenkään siivota? Yhdessä. Pitkästä aikaa. Jos sun huone tai asunto on tällä hetkellä tosi likainen ja sotkunen, ja sä oot jättänyt tavarat just sinne, missä sä oot viimeksi niitä käyttänyt, etkä sinne, minne ne kuuluis, niin tää video on sua varten, koska nyt me siivotaan yhdessä. Hei vaan kaikille ja tervetuloa siivoo mun kanssa. Olipa kunnon mainos. Tehdään asunnon yleiskatsaus. Ei saa tuomita, mä oon oikeesti aika sotkunen ihminen. Kengät aivan räjähdys. Mä en edes muista milloin viimeksi mä imuroinut tuolta. Sain jotain postia, avasin ne tohon ja jätin ne tohon. Sitten tässä on jotain maalausjuttuja, koska käytiin maalaamassa kaverin kanssa. Takki on näköjään jäänyt, maskit on jäänyt tuohon. Roskis on ollut erittäin pitkään täynnä. Mulla on muoviroskaa ja pahviroskaa erittäin liian paljon. Tiskit on upeasti tossa. Tääkin on edelleen kaos. Sitten täällä on näitä random vaatenyyttejä. Tää on tämmönen roskanurkkaus. Sit mun kaverin jonkkapallot. Lisää kaikkea roinaa. Mä en tiedä, miksi mä aina kasaan ne tähän niinku sängyn päälle. Sitten täällä on tää mun vararoskis, johon mä oon heittänyt leidin kakat. Sitten täällä on näitä tämmösiä random jogurttipurkkeja. Lisää vaatejuttuja ja... Mun pöytä on aika sotkuinen. Siellä on joku lautanenkin ja sitten tää tuoli on niinku täynnä vaatteita. Et nyt on se tilanne, kun joku on silleen, että olisi ollut ihana olla Tinken kämppis, niin miettikää uudelleen, onko se sittenkään niin kiva. Mut mä en saa siis mitään aikaiseksi, jos mä en siivoo, joten nyt siivotaan ihan huolella, okei? Mä olen varannut pesutuvan. Aloitetaan lakanoiden ottamisella pois sängystä ja likasten vaatteiden keräämisellä täältä huoneesta pois. Näitä käytettyjä maskeja on kyllä sitten joka paikassa, mutta on tosi allottavaa. Miksi mä heitän niitä suoraan roskiin, kun mä oon käyttänyt sen liian monta kertaa? Mutta mä kuitenkaan jaksa niitä pestä. Ne on siis kertakäyttömaskeja. Tärkeät paperit laatikkoon tänne näin. Kävin maanantaina hakee tänne pistoksen, niin mä oon vähän yrittänyt jumppaa tätä kättä silleen, että se ei kipeytyisi liian paljon. Ja aika hyvin se nousee. Kyllä se vähän tuntuu, semmonen, että siinä olisi niinku mustaa. Nyt varsinkin kesäisin, kun porukka hikoo unissaan erittäin paljon, koska on kuuma. Niin muistakaa vaihtaa lakanoita tarpeeksi useasti. Mun kaveri kertoi jostain tutkimuksesta, joka oli tehty. Siinä oli vain joku vastannut, joku 2000 ihmistä. Siinä oli joku tosi iso prosentti. Tyypit vaihtaa kerran vuodessa lakanat. Kerran! Vaihtakaa niitä lakanoita, koska puhtaiden lakanoiden tuoksu oikeasti ihan parasta. Tää on mun lemppari osuus. Pohjalakanan ottaminen. Mä ajattelin, että mä pystyn kuvaa tän ilman tätä, mutta en. Täällä on ihan törkeen kuuma. Tadaa! Muistakaa, että sänky on edelleen se meidän isoin elementtityyliin siinä huoneessa, eli kun se on siisti, niin ole voiton puolella. Mulla on lattialla vaatteita, jotka ei mene pesuun. Ne ei ole pestäviä vielä tässä vaiheessa. Niin mä kasaan niitä tähän ja mä viikkaan ne tuossa sängyn päällä. Ja sit mä siirrän ne viikattuina tänne kaappiin. Taas löytyy lisää maskeja. Siinä on myös mitkä roskii. Tää alue on niinku mulle paha. Mä istun niin paljon tossa, että tähän tulee vaan niinku laskettua kaikkea ja sitten ne unohtuu. Siis mikä on tuo jäätelöjuttukin tuossa ja joku mansikkarasia ja mehutölkki ja tuollakin on mansikkarasia. Mä en tiedä, miksi mulla on näitä pulloja aina joka paikassa, mutta niitä löytyy. Mä
sytyttää. Seuraavaksi voisi tyhjentää lattian, niin saisi imuroitua. Miksiköhän sitä pitää sotkea aina näin paljon? Ostin muuten itselleni hiusvärit, koska mun kampaaja on kesälomalla, niin mä ajattelin, että mä laitan äidin väriä mun hiukset. Sit vie pyyhkeet pesuun, niin sit mä oon niinku pessyt kaiken. Yes. Se on heti, kun tyttökö ei oo omaa pesukonetta, niin ei voi pestyä niin useasti sitä pyykkiä. Tossa on tämä pallo. Niin tätä tulee aina ihan sikana. Oletteko te likainen? Mä haluun nääkin ulos kuivua, mutta en mä kehtää tonne. Vielä näin oikein. Jos joku vie vaikka mun alusvaatteet, niin tähän näästi. Sain just johdot pois tosta. Ei ne ole vielä hienosti. Mun pitäisi keksiä siihen joku systeemi, että miten mä saisin noin johdot silleen siististi pois näköiseltä. Kello on nyt taas vierähtänyt niin paljon, että mun pyykit on varmaan pessy alhaalla. Se on nyt vikakoneellinen ja se oli täynnä vaan pyyhkeitä. Mä vien ne tonne ulkonarulle. Alkaa vaikuttaa ihan hyvälle. Lattia alkaa kohta ole tyhjä, että mä voin imuroida. Ja sitten mä haluan kyllä tyhjentää ton hyllyn päällystön, koska se on aivan täynnä tyhjiä ötökkää purkkeja, koska en ole jaksanut niitäkään heittää pois. Sitten siinä on kuollut kukkanenkin vielä tossa. Ja nää on jo kuulkaa kuivat. Mä syön tosi paljon siis marjoja, varsinkin pensasmustikoja. Mulle tulee näitä muovirasioita tosi paljon. Mutta nyt raska tulos. Sit mä pian palautan pullot lähikauppaan ja sit mä ostan itselleni vähän tää ruokaa. Ja sitten viimeistellään vähän yleisilmettä ja katsotaan, onko mulla vaatteet kuivunut, että alanko mä pakkaamaan sitten kamoja, koska tänään ajellaan vielä ikallisiin vanhemmille. 6. Miksi mä oon säästänyt noita ihan oikeesti? Päivän siivonnut, mutta I did it. Toivottavasti sun asunnosta tai huoneesta tuli siisti. Mun tarvii nyt lähteä ajaa vanhempien luo ja mä en ihan kaikkea ehtinyt tänään siivota. Ja tää on aivan hirvittävän kuuma ja ukkosmyrskykin tuli tuohon. Mun piti hakea muun muassa pyyhkeet narulta ja ottaa tosta parvekkeelta mun pyykit tähän sisälle kuivuu, joten kaikki ei ole ihan vielä valmista, mutta aika suurimmaksi osaksi saatiin siistiksi tää homma. Ja mä oon tosi iloinen siitä. Sit kun mä tuun juhannuksen jälkeen takas tänne, niin asunto on siisti. Nyt mä otan leidin kantokoppaan ja alan raahaa tavaroita autoon ja sitten lähden ajeleen. Kiitos tosi paljon, että katsoit videon, toivottavasti tykkäsit, laita peukku ylös jos tykkäsit ja muista alhaalta tilata kanava. Me nähdään seuraavassa videossa, joten siihen asti, hei puti hei!